Suihke varmistaa imeytymisen. Tutkitusti parempi. Sitten me puhuttiin siitä boostauksesta, niin B12-vitamiini on tosi tärkeä vitamiini muun muassa jaksamisen kannalta. Eli monesti urheilupiirissä puhutaan, että otetaan B12, että saadaan vähän lisää boostia. Useimmat urheilijat antaa palautteen, että kun arvot nousee tuonne niin kuin ylä 4-kseen, ylä 5-kseen, niin se jaksaminen lisääntyy. Ja tässä on mukana sitten jonkun verran myös vihreää teetä ja kromia, eli tämä tukee, jos on asiakkaalla. Sulla ei ole siitä kysymys, mutta jos on joku, joka haluaa sitten lähteä ylipainoa hoitamaan, niin B12 on myös siinä tärkeä. Okay. Miten se vaikuttaa ylipainoon? Kiihdyttää, kromi hillitsee makean nälkää. Kyllä. Sitä kautta ja vihreät ja jonkun verran puustaa sitten meidän aineenvaihdon.